No niin, täällä ollaan taas tarkoituksena kärsiä mahdollisimman pahasti ja kuolla. Mikäs sen mukavampaa? Tänään tuli vähän niinku myöhässä aloitettua tää Dark Soulsin striimaaminen. Tuli vähän vedettyä pidempään tota Andromedaa, kun oli suunniteltu, niin piti meni sitten kiire lähteä hakemaan ruokaa itselleen. Mutta eiköhän pärjätä. Tänään pitäisi tutkia tätä linnaketta vähän pidemmälle. Mä oon nyt pelannut sillain niin kun, sanotaan nyt kohtuullisen määrän. Ei mitään niinku törkeitä aikoja sillä, että niin kun tulee väsymys ja toistaa vaan samoja virheitä, mutta vaan niinku sellainen pyrkinyt sopivan määrän tekemään. Ja pisteitäkin voisi kerätä, tai siis sieluja, niin tota, tason nousua varten. Että niin. Joo, joku kiipee tuolla vasemmalla. Miten se emme enää tee sählään näin paljon? Mitä mun pitikään tehdä? Älä sählää. Joo. Älä sählää. Hyvä ohje itselle. Se ei vaan aina toteudu, se hyvä ohje. Kun tätä pelatessa tulee mieleen, että vois niinku mielellään oikeita miekkailua harrastaa. Siihenkin saisi ottaa ihan hyvin aikaa.
Nyt ei mennyt niin, niin hyvin kuin äsken. Hello. Joku on ollut iloinen, että on päässyt tosta yli. Okei. Okay. Niin toi ei kannattanut, kun tosta vaan piti rynniä niinku läpi. Find me. Miksi ei toi laukaise tota ansaa? Haluaisin vaan tietää sen jutun. Okei, täällä ei... Miks tossa nyt? Okei, sen lähtee tonne sivulle. Tää kaveri on tässä näin niinku... Itlaa, niin sanotusti. Siinähän ei irvistetä. Tää on ihan realistinen, että siis lai stamina tota palaudu, kun sä pidät kilpeä yllä, koska tollasen piteleminen on oikeesti aika raskasta. Rupesin kuluttamaan liikaa tota noin niinku tirviyttä, niin meni liikaa tommoseks niinku nyrkkipokaks, niin ei onnistunut. Tätä saisi ehkä vähän useammin pelata kuin kerran viikossa. Hmm.
Dark Souls, kun elämä antaa sitruunoita, tee sitruunamehua. Tän kanssa voi tosin sählätä aina. Se riippuu vähän ajatuksesta taas ilmeisesti, että ton saa. Töpsöttelee ylös. Tippuu muutaman kerran matkalla ja... Noniin, ei tässä jaksa odotella. Otin muuten ihan turhaa vahinkoa. Ei niinku voi... Ei oikein muuta voi sanoa. Hei. Mä en vaan nyt... Aha, terve pojat. Okei. Okay. Täällä on vähän liikaa noita kavereita. Mulla on toi mekko päällä. Painavempaakin voisi olla tietysti. Hanskat on ihan ok. Tää on aika... Tää on jopa paras armori, mitä mulla tällä hetkellä on. Ja katsotaan sitten. Hehehe, nyt onnistunut alkuunkaan tää.
Mitä missasit? Et sä paljon mitään missannut muuta kuin sähläystä. Jaha, tässä on joku kuollut. Wii! Okei. Okay. Eipä tässä mitään muuta kuin sähläystä. Mitäs muuta täällä nyt olisikaan? Tää peli on osoittautunut hankalaksi, ei se välttämättä se linnake, mutta kokonaisuutena tää peli on. Täällä on paljon tippumisia ja noita ansoja ja ansat on tullut periaatteessa uutena nyt tässä näin. Niitähän ei ihan hirveästi ollut noissa muissa. Että tää kuvio niin sanotusti niin kuin menee hankalammaksi ja hankalammaksi. No mihin se nyt lähtee? Mä en oo vielä löytänyt, kato sitä nuotioa täältä näin. Tervemenoa, muista kirjoitella. No niin, nyt ollaan. Mitä? Ai niin, tää resetoituu toi. Aika lähellä. Tolle kävi vähän huonosti. Ai että tää resetoituu tää. Mun mielestä ne tonne vasemmalle lähetti pari kuolemaa sitten noita kiviä. Aika jännä. No. Kyllä se näinkin toimi. Meni ansaa. Kulkee tästä paikasta, missä nyt oot, niin se resettaa uudestaan. Eiku siis mä näin sen jo aikaisemmin. Kulkevan eri suuntaan, että aika jännä. Ai niin joo, siinä onkin. Varotaan niitä kiviä. Tää oli se hissi, jota ei kannattanut matkustaa ihan ylös asti.
Tästä ei vielä päässyt. Okei, kyllähän se syöttää. What? Kyllähän se syöttää tonne, kun se aikaisemmin syötti tästä tänne näin. Kyllä. Mitä? Tästä pääsis tiputtautumaan ton kimppuun, jos haluais. Mikähän tää muuten menee? Ikään kuin seuraa mua. Joo, kyllä. Kyllä niinkun. Ei joo, tää on tää paikka joo. Okei, nyt mä tajusin. Alkaa hahmottua tää paikka. Kaveri on näköjään vielä hengissä. Jostain. Mä en tiedä minkä takia, koska siis on... Se saa kivenpäin näköä. Ei se mitään. Ota samalla rahalla useampi kivi. Nyt se kuoli. Oli jo tosi biifi, ottaa vatsalihaksella näitä kiviä vastaan. Kyllä siinä voi sanoa tosiaan. Toivottavasti tuolla ei kukaan asu alla, sinne tipahtaa kohta kiviä. Niin. Ja tässä oli, aini tää oli tää Anso. Ei oo enää niin biifi. Uusia paikkoja. It's locked. Okei, tää tarvii jonkun avaimen. Be wary of flyer. Treasure ahead. Ei kyllä tää ihan ei näytä ihan niinku aarteelta kyllä, että... Piti vaan katella, että voitko jotain jännää. Näin mä ei. Okei, sitten oli tuolla toi kaveri, mikä ei viimeksi suostunut puhumaan, koska bugi tai jotain.
ei se. Ei se suostu kummaa. Siinä oli Gandalfin vieressä. What? Ja valitettavasti toi kaveri nyt ei jostain syystä puhumaan suulella. Joku puki tai vastaava. Siellä missä oli niitä häkkejä. Miksi siellä Gandalf? Miksi en mä nähnyt Gandalfia? Alkuus tosta nyt taas kivet mennä. Ehkä mä vaan näin omiani. Kyllä. Se kuulostaa kovasti siltä. Gandalf miss. Aa, niin tää tyyppi tässä. Tää osaa puhua. A rare thing in these times. I am Logan. I'm a bit cooped up, as you can see. I have a bright idea. Suppose you set me free. I'm old and empty-handed, but I could repay you with knowledge and sorcery. This place is melting my mind. The inactivity is repressive. Okei, tarvin tosiaan avaimet tähän. Tän kaverin vapauttamiseen. Tosta ei sentään voi punnertaa itseään ylös. Okei, se seuraa mua. Kivet seuraa. Olit oikeassa. Seuraa kunnes käännä pilkua. Joo. Ihan ymmärrettävää. Joskin niinku... Se on tän lievästi turhauttavaa. No, ei tullutkaan tän. Tässä menee ihan vainoharjaseksi koko. Tää on silleen niinku semipresistentti tää maailma, niin se vähän on pieni pettymys, että sitten loppujen lopuksi se mitä sä teet ei vaikuta ihan joka juttuun. Indiana Jones ansoja. Rest is on, joo. Kyllä. Pystyköhän täällä? Peittaamaan noita. Viimeksi mulla oli semmonen epäonnistunut yritys noitten niinku liiskojen kanssa. Näiden kanssa ei oikein viittis leikkiä, kun mä oon puolessa tilanteesta kuitenkin sählään nää.
Aha. Se ei tykänny omaa mun kaks nuolta sen naamaa. Ainakin ne kääntää katseen, jos ne kuulee sen äänen. Niin, totta. Peittaaminen niinku beaveri of the left. Siellä on joku vasemmistolainen. Niin viimeks mä en oikein onnistunut tosta menemään. Tipahdin alas. Okei, täällä on nyt iso kaveri. Se on suora seuraava. Nyt on varmaan pakko mennä sitten. Terve menoo, muista kirjoitella kicking. Joo, mä potkaisisin, jos se lähtisi helposti tällä ohjaimella, mutta kun ei lähde. Kauhupaikka, että kukaan ei halua trollata toista. Joo, on ihan totta. Mikäs tämä on? Näyttää hissiltä. Ansa kaiken lisäksi. Ah, tästä varmaan me päästään johonkin hauskaan paikkaan. Ja kun mä sanon hauskaa, niin se on sillain masokistista hauskaa, että niin ranteelta on try jumping. Joo. Ei ollut trolli. Mikä? Mistä ne tulee? Joku heittelee tuohon pommeja. Tuota. Se on jättiläinen. Hep, tummuneita kohtia ei kuollut tyypi. Brave Warrior saa ilmeisesti päähänsä jotain. Arvas. Panssaroitu se tyyppi kaiken lisäksi.
ampuu tuota rasmua. Ai, siinä on tuo iso jättiläinen, joka tiputtelee noita kiviä. Varmaan täällä on sitten joku jättiläinen, joka nostelee ne kivet tonne huipullakin. Bonfire on tässä lähellä, joo, mutta missä lähellä? Sehän se on. Siinähän se kysymys, missä on Bonfire? Se nimittäin saattaisi ehkä vähän auttaa. Mun arvaus on se, että niin kun... Okei, siellä on noita knaitteja taas. Se on vähän piilossa, joo. Ha! Siinä on toinen tyyppi. Sen takana lukee jotain. Mikä te, jos olisi juossut väärään suuntaan, niin olisi juossut ton syliin. Voi olla kiva. Bonfire on vähän piilossa. Kaverilla on bugleri ihan rehellisesti. Ei toi illuusiolta tunnu. Tänne kovalta tuntuu. Bonfire. Jos olisin Bonfire, niin missä olisin? Voimalahan nämä kaikki, tai jättiläisvoimalla toimii. Dead end ahead. en lukenut tuota tekstiä. Se voi tietysti ylempänäkin olla, mutta... En tiedä, tää on mielenkiintoista. Pikkasen jännä. Ai, se on tossa. Sehän voisi olla tietysti ton kaverin edet takanakin. Hän viittis ihan heti tota noin pysähtyä lukemaan mitään. Korgeus vyö. Ne on taas noita. Do a close range battle. Bravery ahead. Jotain ahead. Okei. Need humanity. Tyhjä huone. Okei. Selvä. Tossa on niinku bossi. Bonfiren on pakko olla jossain kohtuullisen lähellä. Tai sitten mä oon kulkenut sen ohi. Mikä sekin on ihan mahdollista. Joo.
toivottavasti se ei syötä muuten tähän tänne alas niinku noita. Mä päättelin kyllä, että mä oon varmaan mennyt väärään. Se on jossain tuolla alempana spontille. Kaverin takana myöskin. Oh. Pitäisikö se tonne hypätä sitten? Se olisikin kyllä jonkinlainen. Hauska temppu. Täytyis vähän niinku löytää aika nopeesti. Savannessa on summoni, jos on tiimi. Ja mä kuolin. Ei löytynyt bonfinyä. Ja me aloitetaan täältä taas sitten. Kävit lähellä parikin kertaa. No joo, mä tiedän, että mä oon lähellä parikin kertaa, mutta että se ei silleen niinku hirveesti auta, että oon käynyt lähellä. Joo. Se on jännä, ettei ollut mitään tekstejä, mitkä osoittaa sen suuntaan, mutta ehkä vaan ihmiset ei ole ehtinyt kirjoittaa. Aika pitkä matka kyllä pitäis mennä. Tasojen läpi tonne. Et vaan kerennyt lukea, kun se jättiläinen viskoo niitä kiviä. Varmaan. Kyllä se varmaan on ihan asiallista, että niinku
haastaa tässä vaiheessa. Noin. Mä oon ruvennut aseistamaan näitä, käyttämään aseistuksena näitä ansoja. Koska sitten voisi farmata periaatteessa sieluja seuraavaan tasoon. Joo, tää on vähän ehkä... Sanotaan nyt, tässä on niin iso riski niin menettää sielu tässä reitillä, että... Ouch. Häkki, jota voi käyttää oikkarina. Silta oli poikki, niin siellä oli avain. Okei. Okay. Kyllä, ymmärrän. Sinne täytyisi taas hypätä ja... Mieluummin ehkä löytää bonfiren ennen kuin... Tampereen Vapriikissa on muuten ritarinäyttely. Oli ihan siisti. Mä oon enemmän tätä 1600-luvun miekkailua nyt harrastanut, niin se silleen niin kuin aikaisimmat aseet siellä ritarinäyttelyssä alkoi olla sitä tyyliä, mitä mä oon siis about. No ei oo hirveen kaukana tuosta. Ehdottomasti bonfire eka, joo. Adios. Mä en jaksa tuota yhtä odotella jatkuvasti, niin... Mä vaan juoksen tästä näin. Saa seurata, jos tuntee olonsa sellaiseksi, että... Miten tää realistinen tää peli on miekkailun ja miekkojen suhteen sun mielestä? Realistisempi kuin useimmat. Täytyy sanon niin päin, että tässä on niin kuin otettu tiettyjä juttuja kuitenkin niin kuin huomioon.
Eikö vähän sama juttu kuin Mordhaussa, siis sä pystyt niin kun, kaveri lähtee tekemään lyöntiä, niin sä pystyt omalla syökkäyksellä niin kun periaatteessa samaan aikaan sekä suojaan itses, että lyömään vastustaja. Että niin, niin siinä mielessä niin kun, joo, nää voi... Mun ei olisi pitänyt taaskaan pelata samaan aikaan. Mut joo, siis tää miekkailutekniikathan lähtee siitä, että sä suojaat itses ja niin kun saat itses parempaan asemaan tai saat niin kun, että tarjottua terään kaverin päähän. Joo. Niin siinä mielessä niin kun, tässä on niin kun, esimerkiksi tää on ihan validi juttu. Eli tässä on tosi, vaikka mä käytän usein tätä näin, niin useimmissa peleissä on vaan tää blokki. Mutta siis kilvelläkin on omat tekniikkansa taas kerran. Että niin. Jota en ole itse harjoitellut siis, koska niin kaikkeen ei vaan riitä niin elämä ja aika. Tätä taktiikkaa kutsutaan niin sanotusti nimellä hosuminen. Pystyy paldermiakala iskemään kilpi ylhäällä. Se on ihan... Olen huomannut sen, se on hieno asia. Muutaman kerran. Ja tän on huomannut, että aina ei niinku pysty puhumaan striimatessa ja sitten niinku täysillä pelaamaan, että jompikumpi on vähän sillä lailla jää. Peekaboo. Joo, voi olla tosiaan. Ei, tuolla ei ole nyt sitä kaveria sitten. No ehkä se on tipahtanut. Kiva homma on sillä niinku nimenomaan niinku vahtia jotain tämmöstä kapeaa tota noin niinku siltaa. Et jos niitten käyttää, että tarvii käydä vessassa. Yhtäkään vessaa nähnyt matkan varrella. Suojaan ja painan tarpeettoni. Kyllä.
Okei. Näköjään ei tule kiviä. Näköjään tää on jonkinlainen restoitumis. Kohta. No niin. Tänne näin. Olisin halunnut, että toi olisi ottanut sen ansan, mutta ei se nyt onnistunut sitä. Juuri väärään aikaan vapautin puolustuksen. Pipos tee vaan peli. No ei tää niinku liian hyvin mennä. Pukinen kun kiviä ei tule ja ei pysty puhumaan Siegmeierille. Joo, ei voi mitään. Ei voi mitään. Mihin suuntaan nyt nää lähtee tästä? Okei. Munhan ei tarvitse tappaa kaikkia täällä. Se kannattaa vaan mennä etsimään. Jos näki löytää sen paikan, missä on se nuotio, niin sitten osaisi niinku mennä sinne vähän niinku sillain. Karkuu. Toi ei ollut ihan tarkoitus kyllä. Joo. Kärmeitä voi muuten backstabata. Joo, paitsi että ei Balderin miehällä. Sella pystyy. Onko se, että niitten täytyy jotenkin olla tietämättömiä susta tai niin edespäin?
Mä en oo saanut nimittäin backstabia aikaiseksi tällä aseella. Ihan niinku fakta. Joo, ei ole onnistunut tähän mennessä. Okei, nyt tää on taas täällä. Tää kaveri. Mä mietinkin, että eikö ton kaulan mukaan osu tohon. Ansaa. Liian pitkä kaula. Aamulla alkaa lase hajalla. Tää on muuten äärimmäisen ikävä juttu. Mietinkin, kun mä oon hakannut sitä seiniä ja muuhun, että tää saattaa olla niinku semmonen... No no. Huono idea. Mutta joo, Ei. Tää nyt mennyt ihan suunnitelmien mukaan, mutta meh. Olisiko tässä semmoista ainetta, millä pystyis niinku parantamaan sen ihan missä vaan, eikä aseen, eikä tuolla noin niinku... pelkästään nuotiolla. Kävi lähellä kuolema. Se on yleinen teema tässä pelissä, että käy kuolema käy hyvin lähellä. Se oli resetoinut ton ansaankin kaiken lisäksi. Kiva tietää. Se oli jalkeen.
taas väärään suuntaan. On mulla repair kit, mut eikö se oo bonfirellä vasta? Tostahan näkyy niin. Armor Smith Box. Niin kun se oli klonkulta sai niitä reparkitteja, eikö se niin ollu? Yläkerrassa on bonfire, mutta kun mä menen bonfireen, niin kaikki resetoituu. Repair box. Yksi kappale. En mä nyt niinku repair boxia rupee silloin käyttämään, jos tässä alakerrassa on heti niinku... myöskin niinku seppä. En niinku ihan oikeesti niinku... Kyllä tässä tätä saa järkevästikin pelata. Tätä peliä. No joo. Tästä tällä on helppo lähteä, kun tuossa on toi seppä heti vieressä. Eikä olla niinku jossain... Hornassa niinku aikaisemmin oltiin. Siellä tunneleissa. Siellä oli vähän sellainen pitkä matka tonne sepälle. Repair powder. Okei. Täytyy pistää muistikuva. Pitää pistää muistiin siis toi. Okei. Huomasin tommosenkin jutun tossa. Boost item discount.
nyt oli ihan ok toi Ring of Evil Eye. Että enemmän löytyis tavaroita. Ja haluanko mä välttämättä löytää hirveästi tavaroita. Aa, tossa joku tikkaa talas. Myöskin. Aa, näin pitäisi jotenkin varmaan vapauttaa, että ennen kuin tästä pääsee yhtään mihinkään. Yksityiskohtia, yksityiskohtia. Se on myöskin joku alakerta varmaan. Mihin saattais päästä, en tiedä. Vahva ehkä. Näköjään auki toi seinä, niin ei tarvitse. Niin jos haluaa farmata jotain. Mä tiedä. Pitäis melkein tietää mitä sitten farmata ja... Kävikö huonosti? Jos jollakin kävi, niin ei minulla ainakaan. Jaha, estukset on loppu. Nyt ollaan täällä katolla. Nyt meinas toi unohtua ihan täysin. Totakaan mun ei tarvitse tappaa nyt. Tosta mä en tiedä mihin päätyy. Tosta päätyy johonkin tuon alaan varmaan. No niin, mistähän mä en ois kattonut vielä? Täältä oikealta. Missä olisin? Jos olisin Bonfire, missä olisin? Olen lähellä Bonfirea, niin. Juu, kyllä. Ja täällä on porukkaa näköjään. Ah, niin on mulla jo. Helppi enää. Right spot, joo. Selvä. Ah, täällä on toinen tommonen kaveri. Se vaan vahtii arkkua. En. Nyt tuli kuolema. Kerro vaan paikka missä se on.
Älä mene pidemmälle, neuvo on selvä. Haa. Noni. Pääsin katolle. Taas mehulla sitä selviää. Laitaas tää resetti tästä. Sitten jäädään tähän kyttäämään. Terve menoo. Se on söpö, kun tää peli olettaa, että pelaaja on syyllinen kaikkiin kuolemiin täällä. Vähän liikaa nopeutta nyt, tilannenopeutta sillä ei. Voisi ehkä vähän niinku hidastaa tuota etenemistä, että pääsis joskus. Jos kuolette Dark Soulsissa, niin se on vain sinun vikasi. Ei kun siis, kato kun mä saan kaikki, jos joku kuolee, niin mä saan sen sielut. Peli siis olettaa, että niinku mä olen tota noin, niin kaikista kuolemista syypää, myöskin vastustajia. Thank you.
olen päähenkilö tässä tarinassa, joku Chosen One tai sellainen. Ansat käy ansattajia vastaan, joo. Näin voi käydä. Tuo ei kuulosta hirveen hyvältä. Mutta ei se mitään. Oops. No jostain syystä noi liskot ei laukaisen näitä ansoja. Joo, siinä oli jostain syystä oli. Kasa sieluja. Niin kun mä tipahdin, tipahtamalla kuolin, niin se jätti edelliselle tasanteelle. Ihan fiksusti ohjelmoitu. Se ei oikein olisi hauskaa. I can't take this imminently. Ah, joo. Olin myöhässä. Selälle alas. Mut hetkinen, sinne sieluthan nyt taisi jäädä sinne ylös, kun mä kuolin tipahtamalla.
Koita hei nyt backstabata. Ei, mä sanoin jo, se ei ole onnistunut näitten kanssa. Mä oon niin monta kertaa päässyt näitten taakse, että pistoo ei onnistu. Se on joku, se on tosi tarkka näitä, ilmeisesti näitten kanssa tai jotain. Tässä, näissä tilanteissa olisi kiva, jos pystyisi saamaan tosiaan niin sen potkun aikaiseksi. Joo, todennäköisesti. Mun mielestä mä en ole Baldurin miekalla kertaakaan backstabannut. Mä en tiedä, että olettaako se peli, että se on liian pitkä. Sillä ei voi päästä. Epäluuloisella. Edelleenkin taitaa olla paras taktiikka. Oksentaminen ei auta. Kuten ei käärmeeksi muuttuminenkaan, vanha Konan sanan lasku. Tämä ei päättänyt tulla.
kintuille vaan. Kamera on sielujen tiellä. Joo. Sovitaan vaikka niin. Oho. Oho. Se ei tipahtanut tohon yhteen, mutta... haitannut. Toimi silti. Se on ihan sama se kamera, mulla ei kuitenkaan sieluja tällä hetkellä ole yhtään. Mä menen tänne jatkuvasti, niin se on niin kuin, voit olettaa, että se on lähellä nolla tai näin edespäin. Jaha, joku tipahti. Mä sain pisteitä. Tai sieluja. Noin nyt. Se oli ihan kivasti. Viimeinen osuus sen täältä. Ei ihan saanut tuolla viimeisellä sarjalla. No, tässä sen tänne on. Eli niinku... Mä voin itse asiassa näyttää siirtämällä tätä kameraa. Et kuinka vähän niitä on. Näin edespäin. Eli niin kuin me ei puhuta isoista määristä sieluja. Siinä vaiheessa se on merkityksellistä tuo sielujen määrä, kun se on tarpeeksi niitä, että sais niin kuin tason. Tai about puolet. Alkaa olla lähelle sitä, että mitä vaaditaan tason saamiseen. Mikä oli kohtuu korkea tällä hetkellä pistemäärä. Se oli kyllä hauska kuolema, että rollaan vaan tonne kuvappaa. Nyt selvisi, että siellä ei ole yhtään mitään. Niin. Se on näitä hyviä kysymyksiä, että millä on sitten... Mä työn sitä väärään.
No niin, missäs täällä se on? Missä on se piilotettu bonfire? Mennään, tossa on toi jätti. Vasemmalla ja oikealle pääsee. Oikealla oli... Ainakin tuolta mä en oo vielä käynyt keräämässä. Siinä oli se yksi panssaroitu tyyppi edessä. Ja joku kuoli taas. Niin siis ensimmäinen vaan toinen paikka, mihin jättiläinen viskoo pommi. Siitä tiputtanut reunalta alas. Okei, eli tässä on nyt tää ensimmäinen tasanne. Niin toi toinen tasanne ja siitä tiputtautuu. Okei, älä seiso liian lähellä. Tuli palovammoja naamaa äsken. Ei varas lähtöä myöskään. Niin tämä teksti. Olipas tää ovela paikka. Tämähän on tosi ovela paikka. Joo, kannattaa, kun tässä on piikkejä, niin ei kannata niin. Elation. Happiness. Slivelappiin tarvitaan. 12 tonnia. Jaa! Olipas se mielenkiintoinen siis. Hyvin jännä, että... Oli oikeesti piilossa tää. Mutta tosiaan niin... Ei muuta kuin tätä on ihan tarpeeksi tässä jauhettu. Niin... tällä kertaa tauko. Ja varmaan niinku Star Citizenia on kyselty. Niin mä katson, että jos vois striimata tänään organisaation harjoituksia. Niin... Tehdään itsensä kiertoajelu, ei sen kummallisempaa. Star Citizenin striimaaminen pitäisi onnistua nykylaitteistolla ihan hyvin. Ensi kerralla bossi edes. Joo, tämä on ihan totta. Ensi kerralla bossia ja tosiaan niin kun, se siitä sitten. Okei, kiitos katsomista. Moi!